Moi! Haluatko tietää 4 merkkiä, mistä tunnistaa mansplainaajan? Huomenta. Onnistuin tuossa mun edellisellä postauksellani triggeröimään varmaan kaikki TikTokin mansplainaajat. Mutta tiedät sä, mistä tunnistaa mansplainaajan? No, mulla on 4 semmoista tuntomerkkiä, mitkä on ihan tieteellisesti tutkittuja. Miten säkin voit tunnistaa jatkossa, että hei, nyt mulle mansplainataan asioita. No, mansplainaushan ei nimestään huolimatta ole tutkimusten mukaan pelkästään miesten harjoittama tämmöinen ikävä toimintamalli. Se on sukupuoleen sitoutumatonta. No, mutta mistä sen tunnistaa sen mansplainaajan? Ensinnäkin, mitä on mansplaining? No, sille tunnusomaista on se, että esimerkiksi tullaan antaa semmoisia neuvoja, mitä ei ole pyydetty. Tai vastataan semmoiseen kysymykseen, mitä ei ole kysytty, vaikka olisikin pyydetty neuvoa tai mielipidettä. Toinen tärkeä tuntomerkki siinä on se, että se sävy on semmoinen ylhäältä alaskuva, eli semmoinen aika alentuva. Puhutaan toiselle vähän niin kuin lapselle. Ja kolmas tuntomerkki on sitten semmoinen vähän vaikeampi havaita, mutta se kertoo siitä, että siinä ei ole oikeastaan semmoista niin kuin tunneälyä mukana. Eli ei osata asettua sen toisen asemaan. Ja 4. mansplainaajan merkki on se, että on tosi vaikea niin kuin tälle mansplainaajalle asettua siihen toisen asemaan. Jos esimerkiksi joku henkilö tulee niin kuin kysyy semmoista tai puhuu jostain asiasta sillä tavalla, että saisi vaikka tukea ja ymmärrystä siihen asiaan, niin mansplainaajalla on tarve sitten niin kuin ruveta ratkaisemaan sitä asiaa. Eli tavallaan taas vastaan semmoiseen kysymykseen, mitä ei ole edes kysytty. No, toinen on ihan vallankäyttö, että pyritään niin kuin jotenkin alistamaan ja alentamaan toista, halventamaan sitä ja kertoo tämmöisiä niin kuin täysin itsestäänselvyyksiä jonain niin kuin hienoina totuuksina ja oivalluksina. Mutta varmaan mäkin saan tuohon kohta kommentteja, että mitä se vihervassari siellä piipittää ja täytyisi nyt vaan olla hiljaa, lopettaa se hyvesignalointi. Mutta olisi kiva kuulla myös niitä asiallisia kommentteja, että kertokaa ihmeessä, ootteko te kohdannut tämmöistä mansplainaamista koskaan teidän arjessa tai työelämässä. Moro!